Arki ehkä tämän saappaan kanssa, niin sehän seisahtui ihan totaalisesti. Joutui tämmöisiin ihan päivänselviin juttuihin, niin oikeasti laittaa ajatusta mukaan. Sängystä nouseminen esimerkiksi. Suihkussa käymiset, no miten mä saan autoa ajettua ja kaikki tämmöisiä perusjuttuja niin joutui miettimään uudestaan. Treeni ei sillain niin kuin vähentynyt, mutta toki niin kuin se, mitä tekee siellä treeneissä, niin totta kai se muuttuu aika radikaalistikin sitten, että koska jaloilla ei pysty tekemään mitään, niin sitten se painottuu keskivartalolle ja ylävartalolle tietenkin. Et eihän se kivalta tunnu, kun on hirveän kokoinen viritelmä tuossa jalassa, mutta on se silti jotain mahdollistanut. Et se on se kuntopyöräily ehkä tällä hetkellä se ainut niin kuin semmoinen kiva ja positiivinen kokemus, minkä mä oon saanut tällä saappaalla. Et ehkä silloin, kun mä sain ekan kerran sen saappaan jalkaan, ehkä silloin alkoi oikeasti tajumaan sen faktan, että nythän tässä menee niin kuin pidempi aika oikeasti ennen kuin pääsee sitten normitreenin pariin. Eli nyt on oikeasti niin kuin tullut tosi iso vamma, kun oli se kipsijalassa, että silloin sitä ei edes oikein miettinyt, vaan eli semmoisessa maailmassa, että aha, joka aamu on lähdössä oikeasti treenaamaan ja tekemään sitä permantoa. Ja oli tarkoitus lähteä viikko tämän vamman jälkeen maailmankappeihin kisaamaan ja oli niin kuin oikeasti kisakunnossa ja oli oikein semmoinen autopilotti päällä ja tiesi tosi tarkkaan, mitä niin kuin tekee jokaisessa treenissä. Mutta kahden viikon kohdalla, no suunnilleen se aika, kun oli kipsi alassa, niin sitä ei vielä oikein niin kuin miettinyt. Se ei niin kuin uponnut vaan mieheen. Ei vitsi, että täällä on niin kuin kiiloja, jotka pitää ottaa pois. Ilman keppejä pitää kävellä tämän ortoosin kanssa. Että ei vitsi, että kauan tässä oikeasti menee, että milloin pääsee kisaamaan. Ja no siinä kohtaa jo alkoi niin kuin ajatukset ehkä enemmän pyöriä, että mitä tästä oikein tulee, että meneekö edes kuntoutukset hyvin. Ja alkoi niin kuin tulee siis tosi monta kysymystä samanaikaisesti päähän juuri silloin, kun vaihtui kipsistä siihen saappaaseen. Tällä hetkellä ehkä ne asiat, jotka eniten motivoi, on se, että saa aina yhden kiilan pois tästä saappaasta 4 päivän välein.